Mun nimi on Mirja Kärnä ja mä oon Suomesta Espanjaan kävellyt kirjailija ja luova yrittäjä. Mä aloitan 1.8.2017 uuden blogin, jonka aiheena on luovuus, henkinen työhyvinvointi ja motivaatio. Se, mistä mä ammennan tähän blogiin materiaalia, on tietysti mun omat kokemukset luovuudesta, mun omat kokemukset motivaatiosta ja henkisestä työhyvinvoinnista. Ja sen lisäksi mä jaan blogissa tutkittua tietoa. Mä opiskelen tällä hetkellä Itä-Suomen yliopistossa kauppatieteiden maisteriohjelmassa innovaatiojohtamista. Ja mulla on sivuaineena psykologia sekä työ- ja organisaatiopsykologia. Ja ne on ihan hemmetin mielenkiintoisia. Eli mä tuon myös täältä tiedemaailmasta sopivasti pureskeltua tietoa teille. Ja sen lisäksi, että siinä on omat kokemukset, tutkittu tieto, niin sit siellä on myös toisten kokemuksia ja toisten oivalluksia, joita mä poimin keskusteluista tai esimerkiksi kirjoista. Eli www.mirjakarna.com on mun nettisivut ja sieltä löytyy blogi. Mä laitan tähän tämän postauksen alle tuohon alas linkin. Eli siitä pääset suoraan katsoa, että mistä se mun blogi löytyy ja voit laittaa sen suoraan sun kirjanmerkkeihin, niin syksyllä sitten se löytyy. Julkaisutiheys blogilla tulee olemaan noin 2 kertaa kuussa. Varmat päivät on 1. ja 15. päivä. Eli joka kuu 1. ja 15. päivä sinne tulee postaus. Voi olla, että välillä tulee siinäkin välissä, mutta ainakin näin. Ja näillä mennään sitten. Tämä oli mun 1. videopostaus nytten pitkän aikaan. Haluaisin kertoa, että mitä tuleman pitää syksyllä. Eli tervetuloa www.mirjakarna.com. Moikka!